sivustokyttä laski Suomenlahteen noin 10 000, Suomi noin 10 000 ja Saksa noin 40 000 miinaa. Näillä miinoituksilla suljettiin Porkkalan ja Naissaaren sekä Suursaaren alueet miinakentillä ja sukellusveneverkoilla. Suomenlahti oli kokoon suhteutettuna maailman mittavin miinoitusalue. Suomi velvoitettiin rauhan ehdoissa raivaamaan valtaosan Suomenlahden miinakentistä merenkululle turvalliseksi. Neuvostoliiton laivasto oli pakotettu sodan aikana mittavalla miinoituksella pysymään Suomenlahden pohjukassa. Sodan jälkeen sillä oli kiire päästä jälleen merelle ja sitä varten se vaati voittajavaltuuksilla Suomea hoitamaan pääosin Suomenlahden miinaraivauksen. Tähän työhön perustettiin miinanraivaaja laivasto, joka teki työtään syksystä 1944 vuoteen 1950. Miinanraivaukseen osallistui noin 2200 miestä ja 200 alusta. Miinanraivaus toteutettiin suurelta osin varusmiesten toimesta. Virolahtelaisia miinanraivaajia olivat esimerkiksi Teuvo Montonen, Matti Kälviä sekä Pauli ja Toivo Merisalo, Juha Kyötikki ja Mauri Kimmo. Oma miinanraivausaikaansa muistelee 1928 syntynyt virojokelainen Toivo Merisalo. Elämäntyönsä Toivo Merisalo teki putkialan yrittäjänä. Lähdetään ensin lapsuudestasi. Perheesi oli tilapäisesti Kemissä, missä synnyit, mutta lapsuutesi vietit rajan taakse jääneessä Paatiossa. Kerrotko jotain muistoja Paatiosta? No kyllä minä aika nuorena Paatioon tulin ja kaksi vuotta vanhana. Siellä suoritettiin kalastusta. Kalastusolveen ammatilta. No isä oli seppä ammatilta. Ja meillä oli paja siellä ja minä 6 vuotta vanhana jouduin sinne pajaa sepän sälliksi pyörittämään sitä pyörää, mikä antoi ahjoon ilmaan. Ja siitä minun työnteko alkoi. Ja siitä oli koulut siinä välillä. Mutta sotahan se lopetti ne koulutkin sitten loppujen lopuksi. Kävit Paatiossa koulua. Kuka se oli opettajana sinulla Paatiossa? Siellä oli pitkä paasta kotoisin semmoinen kuin Arvi Niemelä. Ja sit niitä, silloin kun se talvisota syttyi, niin siellä vaistui niitä opettajia. Siellä on, en minä muistakaan enää niiden nimiä. Yksi oli Rytkönen Kiiskylaisesta kotoisin. Ja sitten me ostettiin kyläläisille kaloja ja ne välitettiin Kotkaan sinne kalaliikkeelle. Ja meillä oli savustamo, kalan savustamo, mihin meni tuoretta kalaa 150 kiloa. Ja se savustaminen oli minun ammatti. Ja sillähän me siellä itseä elätettiin. No sitten syttyi talvisota. Mihin päin te lähditte evakkoon? Me lähdettiin silloin yöllä 3 aikana hiihtämään kirkolle. Mentiin Hurppuun ja Hurpusta kirkolle. Ja siellä oli sitten linja-autot odottamassa. Ne vei meidän Orimattilaan. Siellä oli paljon muitakin virolahtelaisia Orimattilassa. Oli siellä oli paljon ja siellä oli Pitkäpahan naapurikylän asukkaita. Ja siellä me oltiin kevääseen saakka, että vappu oltiin vielä siellä. Sitten ne läksivät tuomaan meitä Virolahteen ja ne toi Syvänkylään. No, Syvänkylästä saatiin asuntoja. Siellä asuttiin niin kauan, kun sitten päästiin
1941 päästiin tuolle entiseen kotiin uudestaan. Niin jatkosota syttyi kesäkuussa 1941. Muistatko minä, milloin pääsitte takaisin Paatioon? Oliko se jo syyskuussa? Se oli se on lokakuun 29. päivä, kun sinne muutettiin, ja silloin tuli talvi, se tuolla Rautalan selkä jääty. Mm. Että siellä 4. päivä marraskuuta päästiin potkukelkkoilla Vilojoille. Joo. No, sitten jatkosodan aikana, niin kun alkoi suurhyökkäys kesällä 1944, joudutte ilmeisesti uudestaan evakkoon. Mitäs se nyt oli? 18. päivä syyskuuta lähdettiin viimeisen kerran. Silloin Paatio jäi taakse. Hmm. Joo. Sitten tuli varusmiespalvelus eteen. Milloin ja milloin lähdet suorittamaan varusmiespalvelusta? No, me läksin helmikuun 5. päivä meillä alkoi se 48. Katajanokalle on meidän koulutuspaikka. Milloin sait tietää, että joudut miinaraivaustehtäviin ja mihin? Minä tiesin sen silloin joku tuossa Katajanokalle joukkoon. Ja sain tietää silloin sen, että raivausporukkaan joudutaan. Ja meidän alokas aika ei kestänyt siellä Katajanokalla kuin 2 viikkoa. Ja sitten alkoi erikoiskoulutukset. Siellä koulutettiin ne, mitkä hoiti sen raivauskaluston, niitä oli 4 miestä. Ja sitten minä hakeuduin kun antiin sellainen lappu, että mistä minulla olisi siviilissä eniten hyötyä, niin minä valitsin konemestarikoulun. Ja pääsin konemestarikouluun ja mulla on sitten konemestarikoulua joka päivä. Niin. Oliko siellä Katajanokalla muita virolahtelaisia? Oli. Siellä oli nämä, tämä Kyötikki ainakin oli ja Kimmo. Ja siellä voi olla muitakin, mutta miinaraivaustahan suoritettiin näissä niin sanotussa armeijaharmaissa, mutta myös raivaston, ja sinä olit raivaston puolella. Niin. Eli raivaston sinisissä oli palvelit miinaraivaajana. No, koulutuksen jälkeen tuli lähtö miinaraivaukseen, ja milloin se tapahtui ja mihin päin lähditte heti sitten teidän porukkaaluksi? No, me lähdettiin silloin, kun jäät lähti. Olisiko se ollut toukokuuta? Siinä on tukikohta Porvoon edustalla. Siinä on niitä saaria, niin siellä oli meidän tukikohta. Olisiko se Pellinki ollut yksi paikka? Oli varmasti. Suomi joutui sotakorvauksena luovuttamaan parhaat miinanraivaukseen sopivat hinaajat Neuvostoliitolle. Sen seurauksena monet raivausalukset olivat vanhoja ja huonokuntoisia. Mikä oli miinaraivausaluksen nimi ja paljonko teitä oli siinä miehiä? Meillä oli, se oli semmoinen kuin Ahvenluokan raivaajat, niitä oli rakennettu jo 35 vuonna raivaajiksi. Niin me olin sellaisessa laivassa kuin Ahven Kuutonen. Niin se on 8 miestä. 4 miestä oli raivauskalustoa hoitamassa. Siitä oli sähköttäjä. Ja me olin siinä konemiehenä. Ja sitten on semmoinen johtaja siinä, mikä niitä raivausmiehiä opetti siinä, aina kun miinakenttään mäntiin. Joo. Ahven Kuutonen ja siinä oli 8 miestä. Monissa aluksissa oli vielä haloilla lämmitettävä höyrykone. Millainen kone teidän aluksessa oli? Meidän
alukassa oli tuota kuusiselinterinen pensakäyttöinen kone, mikä tuota joka päivä siihen joudu ottaa 400 litraa bensaa. Kuusiselinterinen, se on ollut kolme silinteriosia ja siinä on aina kaksi mäntää yhdessä köntissä. Ne on niin isoja ne männät, että ne on 20 senttiä halka sieltä. Siinä ei ollut kuin 88 hevosvoimaa ja siinä oli 600 kierrosta. Se on vahva kone, että se pystyi vetämään sellaisen peukalon paksuisen vaijerin poikki, jos kalusto jäi pohjaan. No kestikö kone hyvin koko tämän raivausajan vai pitikö konemestarin korjailla välillä? Kesti se ihan. Minkä niminen oli teidän tukialus? Näillähän oli tukialuksia sitten. Ei meillä ollut ensin. Teillä ei ollut ollenkaan. Niin meillä on asunnot ollut siinä laivassa. Asunnot ja sitten siinä oli oma kokki, mikä keitti syömiset ja kahvit joka päivä. No oliko ruoka olosuhteisiin nähden hyvää? Se oli oikein hyvää. Ne oli samaan aikaan kun me olin konekurssilla, niin siellä oli poikia kokkikurssilla. Katainokalla. Ja niistä tuli sitten niihin laivoihin kokkiin. Ja tietysti ne jatkoi siviiliin pääsy jälkeen niin kokkihommien. Kerrotko noin yleisesti, miten miinoja raivattiin, miten ne löydettiin ja miten niitä tuhottiin? No näillä oli tiiossa ne miinakentät. Mä tiedän, mistä ne on ne saaneet selville, että ne on etukäteen ollut tiiossa, niin miinakentät. Ja sinne miinakenttiin mentiin, niillä on kaksi laivaa aina vetämässä sitä yhtä raivauskalustoa. Sellainen pohjukka. Täällä on sellaiset sakset, mitkä katkaisi miinan sen vaijerin poikki, miinan pinta. Mm-hmm. Sitten se tuhottiin ampumalla vai? Ampumalla. Niin niitä ei purettu, niin ammuttiin niin paljon reikiä, ne täytty vellä ja paino pohjaan. No räjähtikö ne koskaan, kun niitä ammuttiin? Ei. Ei minun aikana räjähtänyt yhtään miin. Joo. Mainitsitkin jo, että olit konemestarina. Oliko sinulla laivassa mitään muuta tehtävää? Esimerkiksi tähän miinan raivaukseen liittyvää vai pelkästään konehomma? Se on konehomma. Ja tässä tätä aluetta jo käsiteltiinkin. Kerrotko vielä niitä alueita, missä kaikkialla jouduit koko miinan raivausajan toimimaan? No me oltiin Porkkalan alueella oltiin yksi viikko. Ja siinä aina Porkkalasta tuli kaksi venäläistä sotalaivaa tullut vahtimaan siihen mitä me raivattiin. Siitä muutama miina saatiin, en muista kuin monta. Mutta Porkkalan edustalla, kun on niitä saaria, niin siinä sen saaren ja Porkkalan väliltä raivattiin niitä ja kun joku miina niin saatiin. Meidän piti aina yöksi ajaa Suomen puolelle. Ei saanut jäädä vuokra-alueen edustalle. No, miinaraivausta jouduttiin myös Neuvostoliiton alueella suorittamaan. Oitko itse Neuvostoliiton alueen puolella? Olin mies siellä. Kun sehän oli ensimmäiseksi oikeastaan aloitettiin siinä Loviisan ja Suursaaren välillä. Siinä se kesti aika kauan, se väli siinä. Ja meillä on siinä tukikohta oli siinä Porvoon ulkopuolella, että siitä aina lähdettiin ja siihen tultiin. Siihen illalla tultiin. Muistatko paikkaa, mikä se
sen paikan nimi oli. Ei se Södersär ollut, tai Pellinki, tai Pirttisaari siellä näitä saariaan oli. Kun en minä yhtenä päivänä muistin sen saaren, missä se tukikohta oli, mutta siinä oli toimistoja. Se oli ihan tuota Porvoon ulkovuoro. Ei se Emäsalo ollut. Ettei vaan ollut. Niin, sielläkin taisi olla miinaraivaan. Mm. Joo, voi olla. No kun Venäjän puolella kävitte, niin oliko teillä mitään yhteyttä venäläisiin siellä? Ei. Ei saanutkaan vissiin olla mitään? Ei. Entä vapaa-aika? Saitteko lomia sieltä mitenkään vai oliko se kyllä yhtä? Se, kyllä minkälainen vapaa-aika teillä ei, ei sieltä. Ei sieltä oikeastaan. No minä nyt sain jonkun sellaisen vapaan. Yksi meillä oli semmoinen, kun tuota raivattiin tuota Uuttöön ja Ahvenanmaan väliin oikein kova myrsky. Niin meidän piti vetää kalusto ylös ja tuota sinne pääsi kaluston, se hinausvaijeri pääsi meidän laivan potkuli, sotkeutui sinne. Ei siinä auttanut muuta kuin, ei sillä voinut ajaa, se joutui toisen laivan hinaukseen. Niin siinä sitten katkesi se hinausköys. Se ei ollut ihan näin paksu kuin tämä. Ja hinasivat meidät Helsinkiin ja Helsingissä ne nosti nostuvilla ylös ja saivat ne vaijerit pois siellä. Se oli tosi kova myrsky silloin, se on lähellä niitä paikkoja, missä tämä Estonia uppoi. Uutto on lähellä. Niin. No, keskeytyykö raivaus usein myrskyn takia? Ei se keskeyty, se on ainoa kerta. Kun... Miinan raivauksessa oli myös omat vaaransa. Kaikkiaan 28 miinan raivaajaa sai surmansa raivaustehtävissä. Ja 10 miinaraivauksessa käytettyä alusta tuhoutui. Miinaraivauksessa surmansa saaneiden muistomerkki paljastettiin Haapasaaressa 30.7.1961. Oliko sinulla vaaratilanteita ja näitkö onnettomuuksia? Ei ollut. Teidän alukset säilyi kaikki vahingoittumattomana. Niin. Milloin miinanraivaus sinun osalta loppui ja pääsitkö raivaustehtävistä suoraan siviiliin? No silloin kun se raivaus, se loppui, niin kun lokakuussa päästiin pois, niin se on tuossa elokuussa se alkoi. Me jouduttiin ajamaan tuolta Koiviston kohdalta, sehän on Venäjän puolella. Pitkin Suomenlahden rantaa ajettiin ja tutkittiin siellä rantoja ja laitureita. Ja mitä siellä, onko siellä mitä niitä miinan jätteitä tai semmoisia, niin mentiin Suomenlahti ja sitten Pohjanlahdelle Uudenkaupungin edustalle. Me jouduttiin siellä päivystämään, kun siellä on tykkivene Karjala ollut. Ne oli kouluttamassa upseerioppilaita siellä. Me oltiin siellä apuveneenä. Ja sitten sen jälkeen sieltä sit päästiin pois. Sinulta alkoi miinanraivaus sinun osalta helmikuun 5. päivä 1948. Milloin miinanraivaus sinun osalta loppui ja pääsitkö raivaustehtävistä suoraan siviiliin? Se loppui lokakuussa 1948. Siviilivaatteita saatiin pitää, mutta me oltiin vielä niin kuin armeijan palveluksessa. Ja että se oli 3 kuukautta ollut se, niin kuin se loma ennen kuin päästiin. Ja siviiliin pääsit 48 vuoden puolella? Joo. Lokakuussa.
Ja sen jälkeen oli sun osalta miinaraivaus loppu. Miinakenttiin me saatiin tuota 300 markan päiväraha aina siitä. Vaararahasto on nimeltään. Aina kun miinakenttissä oltiin. Ja sitten joka 50 saatiin joka miinasta, minkä saatiin ylös. 50. Ne jaettiin sitten, kun siviiliin lähettiin, niin jaettiin koko olon kesken. Niin minä sain rahaa, kun läksin siviiliin sen aikaa 23 000. Se oli hyvä raha siviilin päässä. Olihan se. No silloin, kun tultiin siellä Koivistolta päin pitkin rantoja, niin siellä on yhden... Tuolla tuossa Tammisaaren kohdalla, niin siellä on yksi huvila, siinä on ollut tuota porukka siellä huvilassa. Ja se oli tavallaan miina, mutta se oli suojelemassa sitä miinakenttää. Se oli niin kuin sokeritoppa tuommoinen. Ja se oli huvilan omistajalta se oli ottanut jostain rannalta löytänyt sen ja se oli vene poijuksi. Me mentiin siihen laituriin ja meidän kapteeni mä haastattelin ja sitä ukko sanoi, että sitä että vie mihinkään, se on niin kauan. Niin kauan siinä ollut ja se kun selitti kaiken, että mikä se on, kun se on niin herkka laukiamaan, että ei tarvitse jonkun tuoda raivauskaluston vaier sattu siihen, niin se räjähti. Hajotti sen raivaan kalusta. Ja minun kotikylässä kävin noille kalastajille sillä viisi, ne löysivät sen rannalta sellaisen. Ja ne kuihensä purkamaan sitä, että sinulla päästä tuommoinen pyöri. Se on jengan kanssa se luukku siellä. Ja sitten se messinkin ja se sisusta. Ja siellä oli ne räjähteet ja kaikki nallit ja niin se sai se mies tuota, sai sen irti sen panoksen sieltä ja se sanoi, että tästähän on ainakin 3 kiloa messinkiä. Ja se laskisi se siihen, oli sellaiset lavat, missä puisteltiin verkkoja, niin laskin sen siihen, niin se räjähti heti. Räjähti siihen. Ja siinä kuoli se miinan purkaja itse. Sitten siinä kuoli toinen se veli ja kolmas mies kuoli ja neljäs veli haavoittu. Niin se siinä käsi, millä se laski sen siihen, niin kun se räjähti, niin se käsi lensi 50 metrin päähän olkapäässä poikki. Tapahtuiko tämä paatiossa? Tapahtui. No siinä oli tämä Huuko Sipilä muun muassa mukana. Oli Huuko Sipilä, mutta se haavoittui vaan. Mutta Tuulikki Sipilän isähän siinä kuoli. Minä en muista mikä Tuulikin isä oli sitten. Niin. Iivanaisen Tuulikin isä. Joo, niin oli. Hän kuoli siinä. Ja sitten siinä kuoli, se oli Lauri se, mikä sitä miinaa purki. Sipilän Lauri. No niin, hän oli vissiin Tuulikin ja isä. Ja siitä on Ville. Ville on yksi veli. Ja siitä on yksi vierasmies, mikä niillä on töissä aina siellä. Se kuoli. Ja sitten tämä justiin oli tulossa, tämä Huuko siihen, niin se oli siinä 3-4 metrin päässä, niin sekin sai jalkoihin sirpaleita, mutta se selvisi hengissä. Joo. Ja minun isä ja velimies Pauli oli siellä Laurilla töissä siellä korjaamassa sen läävää. Se pääsi kalastuslomalle se Lauri armeijassa silloin sota-aikana. Se tapahtui
Niin ne on, niin aikaisin tehty, ne on tuota ennen sotia, 35 vuonna, rakennettu ne aaveluokat. Minä kun nyt tutustuin tähän miinaraivaukseen pikkasen ennen, niin tuota, siellä oli nämä vanhimmat hinaajat, ne oli tehty 1880-luvulla. Ja, niin kuin tuossa mainitsin, niin nämä Neuvostoliitto vaati sotakorvauksena kaikki parhaat alukset. Ja se oli hyvin huonokuntoista alusta paljon mukana. No, tuota, siviilihinaajia tuotiin täältä Saimaalta. Ja, niin, ja niissä oli melkein kaikissa höyrykone. Joo, ja haloilla aluksi vielä lämmitettiin. Sitten tuli kivihiili myöhemmin. 7. osastohan oli kokonaan, se oli siviili. Niin kun sä olet 7. osasto, niin mikäs, onko teidän osastolla numero? Se oli toinen. Toinen, niin tätä minä. 7. osasto silloin oli justiin lopetettu, kun minä jouduin. Joo. Ja se 7. osaston päällikkö Onni Riisio, niin se tuli meidän päälliköksi Katainokalle ja se on saanut ylennyksen kapteeniksi. Joo, kapteeni luutnantti laivastossa. Niin se Ahvenkuuton, niin se luovutettiin Haminaan, se Haminan hieta telakalla nostettiin maihin ja mietin, mihin ne joutuivat. Et ole Ahventa sen jälkeen nähnyt? Ei. Riisio kyvittämässä Haminaan se kävi siellä. Olisiko hänellä ollut se tyttöystävä siellä vai mikä? Silloin on siviilistä, niin on tuota polttoaineet oli aika tiukalla, että minäkin kun me se Haminaan nostettiin telakalle, niin tuota minä tyhjensin sen bensatankin ja minä sain siitä 200 litraa bensaa. Sitten lykkäsin sitä tynnyriä sinne kaupunkiin päin, että jään jossain vaiheessa kotiin. Niin Riisio tuli vastaan minua siellä kulmalla ja sanoi, että vie vaan. Se on hyvä mies se Riisio. Se kuttui minua sinne toimistoon Katainokallakin monta kertaa. No jäikö Riisio laivastoon sitten ihan vakituiseen? Jäi. Sen veli on Haminan satamassa työnjohtaja. Kannattihan se jää, ja kun se sai sen ylennyksen, niin siksi aikaa, että pääsee eläkkeen. Ilman muuta, joo, kyllä. Kyllä se hyvä mies on. Me kun lähdettiin yhden kerran Puntikselle siellä Porvoon edustalle, me mentiin Porvooseen tanssiin. Sitten veneen kanssa souvettiin siihen mantereen rannalle ja vettiin vene sinne mettään ja katkottiin lepanoksia, ettei se lävy siellä. No, totta kai ne näkivät, että nyt on kaverit lähteneet. Meillä on 4 miestä ja Puntikselle. Me joudun sitten Riision haastatteluun. Eihän se mitään se haastattelu vaatii, missä kävitte ja minä sanoin, että missä käytiin. Missä teille vene on? Mieltä vene veettiin mettään ja peitettiin sen lepäloksilla. Sitten lopussa sanoi, että no, eihän tästä nyt mitään sulle anna. Että kun mä nyt laivaa ajat parran pois. Meikäläis kohta oikein lupsakka. Kun se tuli tuolla, se on se mun velimies, niin se kuljetti postia sinne Viron puolelle. Niiden tukikohta on siinä Kuolsalon jossain siinä rannalla. Niin se on moottorikuljettajana ja se joka päivä se vei aina postin sinne Venäjän puolelle. Viron rannikolle. Se oli Pallin tehtävä, tämä postivienti. Niin. Ja se oli minusta 2 vuotta vanha. Joo. Miinanraivaajat saivat oman miinanraivausmitalin. Onko sinulla miinanraivausmitali ja milloin sinulle myönnettiin se? On mulle. Pyöriä metalli, se on sellainen langan päässä.
sellaisen sai. Ja sehän on virallinen kunniamerkki. Niin. Miinan raivajat hakivat pitkää raivaajaveteraaneille rintamasotilastunnusta. Koska asia ei edennyt toivotulla tavalla, päädyttiin esittämään omaa miinanraivaajatunnusta. Miinanraivaajat saivat oman miinanraivaajatunnuksen 1998, joka oikeuttaa lähes samoihin etuuksiin rintamatunnuksen omaavien kanssa. Sotilaspojaksi Toivo Merisalo liittyi 1940 12-vuotiaana. Toivo Merisalo kantaa tammenlehveä ja hänelle on myönnetty sotaveteraanien kultainen ansiomerkki. Toivo Merisalo kuuluu tunnuksen omaavana veteraanina Virolahden sotaveteraanikerhon kautta Haminan Vehkalahden sotaveteraaniyhdistykseen.